toimitusjohtaja Pauli Tarna. Smartwatcher on ollut mukana useammassa kasvun ekosysteemit-hankkeen ohjelmassa. Kerrotko vähän, mitä te teette ja millaiset kasvunäkymät teillä on tällä hetkellä? Smartwatch tuottaa B2B-asiakkaille reaaliaikaista sisäilman laadun monitorointia. Tämähän on lisääntyvä tarve, varsinkin tässä pandemia-aikana. Olisi tosi tärkeää, että tiedettäisiin, että onko ilma sisällä puhdasta. Ja meidän laitteella pysytään varmistamaan, että ilmanvaihto toimii hyvin. Eli näkymät ovat kyllä varsin hyvät. Te olitte tosiaan mukana Singaporen kansainvälistymismatkalla, Vantaan Urban Tech-ohjelmassa ja sitten tämmöisessä German Scalers-ohjelmassa. Minkälaisia hyötyjä näistä ohjelmista oli teille? Kaikista ohjelmista on ollut meille ihan selkeitä hyötyä. Singaporessa niin kauas lähdetään, niin siellä julkisen hallinnon mukaan tuoma valtuutus tavallaan, että saadaan niitä tapaamisia ihan eri tavalla, kun ne lähtisi itse yksinään, siellä on lähetystö taustalla mukana, niin se on ehdottoman suuri hyöty ollut meille. Että isot ovat auenneet, joita muuten on ollut todella vaikea tai mahdoton avata. Ja toki sillä matkalla, kun oli mukana paljon suomalaisia yrityksiä vähän eri sektoreilta, niin ne kontaktit, mitä siellä tulee, niin joka matkalla, joka ohjelmassa, missä on oltu mukana, niin ne kontaktit on ollut tosi arvokkaita, tuonne lisäarvoa meille. Sitten jos mietitään German Scales-ohjelmaa, Saksa on meille hyvin kiinnostava markkina, mutta siinä on tosi vaikea päästä ilman apua. Ja ei olla vielä bisnesä saatu liikkeelle, mutta hyviä neuvoja, hyviä ohjeita, saatu oppia lainsäädännöstä, saatu oppia siitä, miten Saksalla tekee bisnestä. Ja erittäin hyviä ja mielenkiintoisia ollut nämä sessiot, mitä siinä on ollut. Ja tietysti että viimeintä, ei sillä tavalla viimeintä, Urban Tech-ohjelma. Parasta anti ehkä siinä on ollut nämä ohjeet esiintymisestä ja sitä, miten ne niin pitchataan, miten esitellään yritystä eri puolille ja erilaisille tahoille. Kaupunki haluaa tehdä mahdollisimman hyvää yhteistyötä yritysten kanssa. Onko sulla antaa jotain vinkkejä siihen, mitä me voitaisiin tehdä paremmin? Toi on vaikea kysymys. Minun saa näkyy etukäteen, että joudun miettimään sitä todella pitkään, koska jokainen yritys on omansa erilainen. Ja on tietysti tosi vaikea ottaa huomioon tasan tarkkaan jokaisen toiveita. Mutta se ehkä, mitä olisi voinut, ei meille, mutta näen, että jollekin yrityksessä olisi voinut hyvä olla enemmän sparrausta, että onko siinä bisnesmallissa mitään järkeä, onko järkeä lähteä Saksaan tai Singaporeen. Mutta muuten on valitettavan vaikea löytää niin kuin parannettavaa, mikä toki on tietysti hyvä. Okei, no jos ajatellaan vielä näitä ohjelmia, niin mikä oppi sieltä on jäänyt mieleen parhaiten? Ensinnäkin mä haluan tuoda sen esille, että tämä on mahtavaa, miten Suomesta löytyy. Ja myös Vantaalta löytyy korkean teknologian osaamista. Ihan semmoista, mitä niin kuin mielikuvitus ikinä voisi niin kuin tuoda sellaista ajatuksia esiin. Kyllä se, mä näen, että mitä meidän yritys on saanut, on kyllä liittynyt siihen esiintymiseen ja pitchaukseen ja siihen. Plus tietysti nämä kontaktit, mitä on tullut kaikista ohjelmista. Hienoa. Kiitos yhteistyöstä Smartwatcheille. Kiitoksia. On ollut ilo olla mukana.